pyydän kaikki joukkueet sisään yksitellen, kaikki nämä upeat finalistijoukkueet. Finaaliin ovat selvinneet seuraavat tiimit, seuraavat joukkueet. Joukkue 401, Aidan ykkösjoukkue. Seura siis Aida Kemimaa. Joukkue 403, Bolero Team 1, eli seuraava Bolero Turku. Joukkue 405, Diamond Master joukkue, seuraavana Diamond Turku. Joukkue 408, Jokipata Pieksämäki joukkue, eli seuroina Joensuun Jokipata ja tanssiurheiluseura Pieksämäki. Joukkue 410, joukkue Tanssidans kautta Hyrrä, seuroina Tanssidans, Kirkko Monti ja Hyrrä Kotka. Sekä joukkue 415. Tepikan ykkösjoukkue, seura siis Tepika Jyväskylä. Finalistijoukkueemme ovat valmiina, on aika käynnistää finaali. Saisinko joukkueiden valssia tanssivat parit lattialle ensimmäisenä? He ovat siinä, on siis aika kitaan valssi. Thank you.
otetaan sisään tämän joukkuekilpailun Quicksteppiä tanssivat pari. Finaalille jatkuu siis Quicksteppillä.
finaalissa jäljellä Saanko Lattialle Jaija tanssivat pari. No niin, ja nyt laitetaan ihan oikeasti tämän joukkokilpailun viimeisen finaalitanssin myötä halli repeämään, katto kohoamaan, Jair! Joukkojen finalisti joukkojen vielä raikuvat, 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 raikuvat aplodit.